siellä. Moro. Moi Sofia! Mites sulla ei mene? No mä jätin sen viikko sitten. No mitäs sulla ja Laura? No en mä tiedä, me meni ihan okei kai. Tää sää on aika magee. Paitsi että on hirveä tuuli, tää on vähän kylmä tää tuuli. Joo. Oh my god, stalkkaaks toi mies meitä? Ei tuolla mitään. Nää. En. Mut ei täällä oo mitään, ei täällä Mä oo mitään vannan, että täällä oli. Oot sä nyt varma, että sä et nähnyt harhoja? En. Mä näin kiinni ne susta. Oliko äskenen? Niin. Anna olla. Ai! No kyllä heittää kivellä. Mitä? Oikeesti heittää heittämässä kivellä. Voidaan lähteä pois? Ei, se oli kai tää pikku. Eikö oikeesti lähtää pois? Okei. Nopein. Oikeesti.